skydive. What's up? No niin, morjesta. Satu. Hei vai. Tervetuloa Skydive Vaasa. Kiitos. Pistit tuommoiset kuteet päälle, niin kerroks sä vähän, mitä oot menossa tekemään? Tarkoitus olisi mennä tonne ja tulla sieltä ehjänä alas. Pari on kerran. Tannen hyppyä 4 kilsasta. Joo. Kenenkäs hullutuksesta tai ideasta tänne on lähtössä? Mä täytin 40 tammikuussa ja tän Once in a Lifetime juttu ja to-do-listalla, niin mä sain lahjakortin tänne. Okei. Okay. Eli oma idea, eikä ole ketä syyttää sitä. Joo, ei ole ketään kuka pakottaa. Ihan itse. Yes, yes. Milläs mietteillä menee koneeseen? Jännittää, mut hyvällä. Asteikolla 1-10. Tällä hetkellä semmonen 6. Okei, vastakutonen. Vastakutonen, mä luulen, että se nousee kyllä, kun päästään tuonne koneeseen asti ja lähdetään tuonne ilmaan, niin sit voi yhteys kypä. Jep, se jää nähtäväksi. Aivan. Ties, ei siinä mitään, sä oot valmis ja koulutukset on käyty ja sä oot ilmeisesti luotu ihan vakuuttava kuva tästä touhusta, niin joo. Käydään katsoa, mitä se käytännössä. Hyvä. Ja mitkäs fiilikset? Yes! Ihan loistava! Yes, ei mitään. Se oli kuule hienoa menoa ja onnea ekasta laskuvarihypystä. Kiitos.